en ole yhtään testannut, että toimiiko täällä tota... Täällä on tämän verran pakkasta. Mä en koittanut ollenkaan. Koitetaan. Tää on kyllä ihmeellinen juttu tää, että tää sammu saman tien. Voisko toi sittenkin toimii toi? Kyllä se lohko toimii. Joo, hyvä. Saadaan tää auto tästä käyntiin. Sehän käynnistyi. Toimii toi johto siis. Se on hyvä juttu se. Se on tällainen Sipilän hallituksen aikakausi, niin tota, tää on aika haastavaa. Mulla kävi nyt silleen, että tota, täällä tippu noi korvaukset noista osastolääkkeistä kokonaan niin kuin silleen, että pitäisi 200 euroa kuukaudessa jostain tehdä rahaa. No, sellaista rahaa ei oo. Niitä ei oikein voi Pasiradion kuluksekään laittaa, kun se ei liity millään tavalla yhdistystoimintaan. Että sieltä yhdistyksen jutuista maksetaan nämä osa sähköistä ja mitä nyt sitten on jotain hankintamatkaa ja tällaista, niin niitä, jos sieltä jää jotain ja näin. Nämä tällaiset lääkekulut, kun ne on henkilökohtaisia juttuja, niitä ei voi millään tavalla lätkästä kirjanpitoihin. Niin nyt tässä täytyy vähän säätää. Ja mä aion säätää niin, että tota, mä rupeen ottamaan tota insuliinia. Täytyy vaan keksiä semmonen sopiva annostus. Sopiva annostus, että se homma toimii. Eli tota, mä oon tässä eilisen ja tämpä. Mulla on vielä noita vanhoja lääkkeitä kyllä olemassa tossa, mutta mä tiputin yhden lääkkeen jo pois omaehtoisesti. Nyt mä menen terveyskeskukseen diabeteshoitajan kanssa vähän juttelemaan, että mitä mä teen. Mä luulen, että se on ihan turhaa kyllä käydä sen kanssa taas juttelemassa, kun se on sitten taas sitä mieltä, että menen lääkärin juttu sille. Mutta otetaan insuliini ja siinä on 100% korvattavuus. Tänään otettiin 45 yksikköä heti aamusta. Mut se olisi pitänyt varmaan vähän ottaa enemmän, kun siinä on se 6 tunnin päässä on se maksimi siitä lääkkeestä. Niin täytyy tehdä sitten silleen, että ottaa sitten illallakin vielä sitä insuliinia vähäsen. Lääkäri sanoi, että niin ei saisi tehdä, mutta ei tässä ole vaihtoehtoja. Sokeritte aletaan pitämään alhaalla, piste. Ja tota, tää nyt sit suunnitellaan tää homma sitten näillä tällaisilla annostuksilla, että miten se pidetään alhaalla. Lääkäri oli jo äkänen siitä, kun mä sanoin, että tota, mä olen jo aikaisemmin tehnyt tämmösen liikkeen, että mä olen jo, kun ei pysynyt kohdallaan, niin otin aamulla ja illalla. Tai alun perin oli määrätty illaksi, mutta mä otin myös aamulla. Ja tota, kun nää on nää insuliinimäärät tällaisia, kyllä tässä vielä kuulemma 20 vuotta voi hyvinkin porskuttaa ylikin, vaikka tää on tää juttu tässä, mutta tota, vaikka aina menee hankalammaksi nämä hommat, kun nämä korvattavuudet muuttuu ja näin. Nythän ne luki tuolla lehdessä, että moni muukin joutuu tekemään samoja juttuja, että, mutta mä aion toimia. Mä en jää odottelemaan mitään. Mulla on insuliinia kumminkin tuossa monta kynällistä, varmaan yksi täys iso paketti. Niin mulla noi annokset nousee. Mä luulen, että mennään jonnekin aamusatsi on 50. Mä luulen, että se on hyvin lähellä 4-5 oli tänään. Ja tota, tää on ihan mun mielestä sinänsä jees. Nyt täällä hajoo jo kamera, saatana. Onneksi tässä on tää takuu. Tää, no ei tää vielä onneksi miksikään tästä mennä. Pitäis joku teline olla tossa, eikä lujaa. Tässä on näköjään aika liukas tää pohja. Tota joo. 4-5 oli. Ja nyt sitä lähdetään nostamaan niin, että saadaan pysymään ne siellä suurin piirtein kohillaan ja tota, sitä sitten tutkiskellaan näitä sokereita, että miten ne saadaan pysymään sitten kurissa, nyt kun ei kerran enää ole sitten varaa näitä tällaisia lääkkeitä, mitkä on, oikeasti tässä löytyy jo lääke, mikä pitää sokerit kurissa ja tasalla, niin nyt lähdetään tota, vähän tälleen itse säätämään tätä hommaa.
ei se oikeesti toi sokeritasapainon nettiminen kyllä mikään rakettitiede ole. Se on ihan suoraan verrannollinen siihen kiloihin, mutta se tasapainon löytäminen on vaikeeta. Mutta se, että hypojen tuleminen, niin siihen pitää laskelmoida, että mitenkä tätä hommaa nyt sitten hoidetaan. Ja mun täytyy ottaa täydentävä ruisku sitten vielä illalla lääkärin määräysten vastaisesti. Laitetaan sitten tohon, kun ei kerran suostu tuo kamera tuossa pysymään. Mä luulen, että kun sen sopivan pienellä annoksella vaan tumppaa, niin ei siinä ole väliä tähän hommaan. Tärkeintä on, että se ei vaan mene liian alas. Tuskin tosta insuliinista nyt mitään muuta haittaa on. Mä just tulen tähän terveyskeskuksen pihalle ja mä rupeen tässä nyt sitten... No Inva-paikka. Mistä mä löydän parkkipaikan? Tosta. Pikkasen kahmeeta täällä. Päännetäis tänne. Tää on sen verran pitkä auto, että tässä joutuu vähän funtsimaan, että miten tässä kääntyy ne. Kauppareet, no nyt tää ei vähän vinoon tää auto. No jääköön vinoon, ei kai se niin tarkkaa ole. Tarkkaa ole. Ai joi, 17 on auton mittarin mukaan pakkasta. Sen verran täällä on pakkasta olevilla ja näin. Mennään kattoon. Saataisko tuolta jonkun näköistä palvelua tuolta kaupasta? Tai siis terveyskeskuksen kaupasta, mikä tää nyt on, terveyskeskuksen vastaanotto. Niin käydään tsiikaamassa, että miltä se tuolla näyttää. Vai onko täälläkin jo karsittu kuinka paljon näitä hommeleita. Kyllähän se varmaan se karsinta tännekin jossain kohtaa tulee. Saas nähdä mitä täällä tapahtuu. Kello on 10:45 ja täällä lukee, että odottakaa hetki, olkaa hyvä. Et kyllähän täällä nyt kello vielä 14 on, että pitäshän täällä porukkaa olla. Nyt se viheraho lähti ostoksille. Tällaiset ostokset on täällä nyt plakkarissa ja täällä mennään pitkin täällä S-Marketin käytäviä. Joo, tässä päästään kuulkaas tän irtokarkkiosastolle. Tässähän tää ilmanen karkkiosasto taas on. Ai kun nää on niin reilulla tuudella, että ilmasiksi saa maistaa. Kävin tossa sitten kysymässä vielä näitä insuliinikorvausjuttuja, niin ei niitäkään sitten noita kaikkia insuliineja suosita korvaamaan, ellei ole hypoja ollut. No, sehän on helppo järjestää. Varmaan tää Sipilän hallitus on just niinku tätä toivonutkin, että niitä sitten tulee. Ja sitten vasta pääsee käsiksi näihin. Että tällaiseksi tää maailma on mennyt, kuulkaas. Mä en tiedä, onks tää nyt sitten ihan tarkoituksellista toimintaa, mutta näin tää vaan menee. Toi kääntyy tuosta, minäpä menee sitten tänne. Mittarin mukaan 16 pakkasta täällä Nastolan raitilla. Joo, 180 pitäis niinku omista laittaa rahaa. 600 on niin sanottu maksukatto, et sen yli taas menevät sitten, mutta kun se pitäis olla se 600 tässä nyt. Eikä niin, että jos toi lääkehomma tehty näin, että se olisi jaettu. Että se olisi niin kuin jaettu tasaisesti vuodelle, niin 600 jaettuna taas 12, niin sit se on se summa enää joku 50 kulmalla. Niin sit se ei enää olekaan paljon, mutta kun nyt pitäisi se 600 tehdä jostain rahaa, että saa sen maksukaton täyteen. Mä en tiedä, voisiko tollasella perusteella hakea jostain sosiaalista lainaa tai jotain vastaavaa. Ei se 50 kuussa, nyt kun leikkaukset on tullut, niin ei silloin niin kuin paskankaan merkitystä. Ei se nyt oikeasti tässä, jos se jakaa kuukautensa tasolle, niin on kauheeta. Mutta se, että kun mulla ei ole tuollaista rahaa kerralla työntää. Et seuraavan kerran, kun mä menen hakemaan lääkkeitä, niin mulla pitäisi olla 180 euroa tempasta jostain takataskusta siihen rahaa. Ja nyt kun tuossa on se oma vastuujuttu, niin ei onnistu.
Mitenköhän tän nyt tän juilista jutu? Joku juilihan tähän pitää nyt keksiä. Joku yhteiskunnan hyväksymä porsanreikä pitää nyt kehittää. Mistä taas sitten tietysti internetkansa ottaa herneen nenään, mutta vain suomia mahdollisuuksiahan tässä käytellään monessakin asiassa, että jos se jotakuta närästyttää, niin sit se närästyttää. Mutta tää on oikeesti, mun mielestä tää suomalainen yhteiskunta, niin tää niinku pitää jumalauta etsiä laista kaiken näköisiä kiemuroita ja porsanreikiä ja etsiä, että oikeasti tulee ne systeemit ja tätä rataa. Ja sitä paitsi toi tollanen hypohommakin on muuten semmonen, että vittu jos mä olisin ton tiedon, niin mä olisin terveydenhoitajalla valehellut, että oli eilenkin hypot. Ja tässä on kerran viikko ollut hypot, niin sitten olisi ollut toinen juttu. Kun en tiennyt, nyt sitten ihan oikeasti diabeetikot siellä, vinkki. Jos teiltä kysytään, että onko ollut hypoja, niin vastatkaa, että on ollut montakin kappaletta. Silloin nimittäin saa sitten näihin muihin juttuihin korvattavuuden. Kun en tätä nyt taas sitten tiennyt, saatana. Tää on just tätä. Tässä niinku oikeesti vittu säästetään saatana väärässä paikassa. Ja näin. Mitä vittua täällä jonnekin menuun hyppäs tää meidän laite. Tallentaakohan tää tätä nyt sit kumminkin, vaikka rekki palaa. Mennääs tänne. Tähän pitäisi joku teline keksiä. Joku sellainen karhea juttu tähän näin, että saadaan näkymään tää raitti täällä iloisesti kohdallaan. Ei vielä oo sellaista juttua tässä. Kiintolevyjä saa ihmiset lahjoittaa tänne, jos teillä on kiintolevyjä, niin täältä löytyy osoite. Nimittäin nyt on palvelimelta levyt loppu. 45 gigaa vapaata. Resurssit on loppu. Editoituja videoita ei kauheasti pysty tekemään. Ja jos pystyy, niin sitten ihan helvetin pakattuna tai jonain muuna vastaavana. Että sellaiseksi on tämäkin elämä mennyt. Elämme ihmiset vaikeita aikoja tietyllä tavalla. Ne, kellä menee lujaa, menee ihan helvetin lujaa, ja ne, kellä ei mene lujaa, niin sitten ei mene lujaa, ja näin. Viheraholla menee muuten vaan silleen tälleen, että täällä harrastellaan yhtä sun toista, mutta kun tässä on nyt se tosiaan se idea se, että kun tässä on nyt sitten, sekin muuten johtuu ihan lainsäädännöistä, ja kiitos muuten noille valittajille, että tällaisen yhdistystoiminnan kautta pystyy sit pumminkin. Ei sitä olisi muuten keksinyt totakaan juttua, ellei poliisi olisi sitä kertonut. Pystyy noita tiettyjä harrasteita pyörittämään niin, että ne pyörii sitten laillisesti ja näin. Mutta tuollainen henkilökohtainen elämä ei nyt oikein ole tällä hetkellä noiden leikkausten takia kunnolla hanskassa. Mutta täytyy yrittää. Jouduin lohkoon käyttämään tämän auton, sen takia mä tossa äsken kokeilin, että lähteekö tää käyntiin. Kun on aina ollut varma, että toimiiks toi sen verran kylmä tässä ulkona, etten viittinyt lähteä testaamaan, että hakee yleismittaria tulla mittailemaan tuota roikan pätkää tohon, mutta se oli sitten ihan ehjä. Tää lähti kupala mun auto, totta kai kun on oltu näin mukavasti tässä niin kun mukavasti oltu, no eikö se nyt sitten voi valua tämäkään keksintä tänne enempää, että saatais tähän parkkiin. Nyt joutuu laittaa näin päin, nimittäin äsken mä huomasin, että ei meinannut roikka ylettyä tuolta parvekkeelta. Jää nyt sitten tähän pyörimään, älä jää. Noin, niin saadaan tähän se helpommin nykästyä tässä tämä auto. Mut joo, täytyy nyt oikeesti miettiä. Helmikuussa alkaa taas Pasi Radio sitten rallattamaan, että sitäkin tässä nyt sit kohta aletaan valmistelemaan toden teolla.